koska huomenna on Tomaksen synttärit ja tänään me tehdään erilaisia valmisteluita niitä varten. Tänä vuonna tehdään vähän isemmän kautta, eli tilattiin kakku muualta ja leivataan vaan kuppikakkuja ja tehdään semmoista lohitahnaa. Ja huomenna Tommi tekee sitten vieraille, just ennen kuin he tulee, niin vähän semmoisen ruokasamman salaatti, jos jollakin on ihan oikeasti nälkä. Me tehdään appelsiini-valkosuklaamuffinsseja. Tomaskin on innokas leipomaan. Katsotaan, mitä siitä tulee. Tomas ei ole meidänkaan aikaisemmin leipunutkaan. Mutta nythän sinä oletkin jo noin 2-vuotias. Muutaman päivän päästä 2. Niin ehkä sä pääset nyt leipoon meidänkaan. Katsotaan, mitä siitä tulee. Tomas, hei nyt. Älä maistele. Tomas! Älä. Ei leipominen ole tollaista. Mitä sä oikein sieltä haukkasit? No leivi ja ohetta tietysti. Hyvä, että minun ei tullut koskaan. Sulla on hirveästi islannilta essuja. Sulla on tämmönen pinkki essu tuolla vielä. Tässä no se on pesi. Hei, rauhoitu. Sä nyt käpelöit kaikkee. Rauhoitu. Okei. Okay. 2 kananmunaa. Minun kulhostaa Nikos. Aha. Miksi sä laitat kakku? Tompalla on nyt kyllä ihan se omat resepti. Saanko maistaa sitä? Tää on se tavallista sokeri. Sitten mä sekoitan tällä. Joo. Etkö jaksa? Minä voin sitten. Jakaa. Vuoronvaihto. Hyvä islaa. Seuraava herkku, Tomas. Tomas, me käytetään niitä herkkuja näihin muffinseihin. Ei se mene niin, että sä syöt ne kaikki. Viimeiset muffinsit on uunissa ja kuorute on valmis. Mä laitan tän vähäksi aikaa jääkaappiin. Ja sitten kun muffinsit on jäähtynyt, niin kuorutetaan ne. No niin, muffinsit on valmiit ja ne odottaa jääkaapissa nyt huomista ja loput tarjoltavat me tehdäänkin sitten huomenna. Ja nyt me laitetaan sitten kampaille siistimään Tomaksen hiuksia ja samalla reissulla käydään ostamassa vähän kukkia ja synttäreiden teemaan sopiva ilmapallo. No niin, nyt ollaan taas kotona. Tässä on niin hässäkkää tässä meidän toi kulkeminen tuolla, että siinä ei pystynyt kuvaamaan ollenkaan, mutta nyt ollaan taas kotona ja Tommi ja lasten kanssa vielä pihalle leikkimään niin, että mä sain tulla rauhassa siivoamaan tänne kotiin ja lapset pääs purkamaan vielä viimeiset energiat ennen nukkumaan menoa. Et molempia taitaa jännittää toi huominen aika paljon. Ja tässä tosiaan on se ilmapallo. Sellainen ihana muumi-ilmapallo. Sitten mä voisin esitellä sen Tomaksen lahjan. Ja mä haluan sanoa ennen kuin mä näytän, että mitä me annetaan Tomakselle synttärilahjaksi, niin oli ihan älyttömän vaikea löytää hyvää lahjaa Tomakselle. Et me eilen, kun me käytiin kaupassa, niin sillä aikaa, kun Tommi ja Tomas oli ruokakaupassa, niin mun ja Islan tehtävä oli löytää Tomakselle lahja. Tuli semmoinen olo, että en mä keksi mitään, koska hänellä on jo niin paljon just autoja ja palloja, mistä hän tykkää. Ja mitään muuta sellaista niin kuin muumien lisäksi ei erityisemmin ole, mistä hän olisi tosi kiinnostunut. Mutta sitten kun mä näin tän, niin mä tiesin, että vaikka tää ei tule olemaan lastenhuoneen kaunein lelu, eikä sillä ole mitään väliä, ei oikeasti ole mitään väliä täällä, niin tää tulee olemaan semmonen, että sen suu loksahtaa auki, kun se avataan paketista. Ja tämä löytyy tosiaan Prismasta, eli me annetaan Tomakselle lahjaksi tällainen ryhmähau sisäpallomeri. Sitten kesällä tänne voi laittaa vettä. Että tää ei ole pelkästään pallomeri, vaan tää voi olla myös lasten tämmönen pieni uima-allas. Ja mä voidaan ottaa tää mukaan esimerkiksi tonne maalle, Tommin porukoille, kun me mennään sinne kesälle. Ja tää toimii samalla vähän tämmösenä aurinkosuojana, kun tässä on toi katto. Ja tonne voi laittaa vettä ja se voi olla semmonen ihan pienen pieni uima-allas lapsille samalla. Ja ajateltiin, että tää onkin tosi kätevä. Et sit kun he kyllästyy tavallaan tähän pallomeriosuuteen, niin sit tätä kumminkin voi hyödyntää jollain toisella tavalla. Ja mä annetaan Tomakselle tosiaan yksi lahja, ja sitten hän saa muita lahjoja sitten vierailta. Mä tajusin, että meillä ei oo mitään muut lahjapaperia kuin joulupaperia. Ei se mitään, ei tommonen 2-vuotias, niin ei se välitä. Joo. Mut mä rupean nyt paketoimaan ennen kuin noi tulee sisälle takaisin. Jatketaan kuvaamista huomenna. Mä voin avata. Ihan varmasti voi. Se on Tomaksen. Niin. Anna Tomas avaa. Anna Tomas kultaa vaan. Mä annan olla satsilla. Varoppaa vähän. Mikä siellä on? Mikä se on? Ryhmähau. Onko Tomas kiva? Joo. Se pitää Tomas pitää puoliasta näiden.
Äiti voi rupea nyt puhkumaan sitä kasaa sitten siihen. Eiks meillä pumppua? Ei. Rupesit sä Tomas siivoamaan? Miten me täytyy tuli? En mä tiedä, mutta nyt kuvataan 20 minuuttia sitä, kun sä puhallat sitä täyteen. Laita ne täältä takaisin. Tommi tekee tässä just kanasalaattia. Meillä on aina tapana, että meillä on joku ruokasampi tarjoltava kans. Että jos joku vieraista haluaa ihan syödä tai tulee tänne nälkäisenä, niin sitten saa mahan täytettä. Meillä on täällä esillä nyt näitä ruokia, herkkuja, Tommi Mountain Dew, erilaisia herkkuja ja vähän koristeita täällä. Et täällä on muumikeksiä ja sitten kynttilä, minkä Tomas saa puhaltaa. Sitten on vähän muumiteemaan sopivia lautasia pikkasen salaattia varten. Ja ilmapalloja. Sitten lapsille on tällaiset. No tadaa! Kuka sieltä tuli? Lapsille sopivat pillit. Ja sitten, koska muumeilla on aina niitä lyhtyjä heidän omissa juhlissaan, niin nyt meilläkin on sitten näissä juhlissa lyhtyjä. Nää on kivoa, kun nää voi olla tässä parvekkeelle kesällä. Jee, kakku on täällä. Ei vitsi, miten hienoa. Toiveena oli, että muumipeikko ja haisuli pelaisi siinä jalkapalloa. Ja tää on aivan loistava. Tää on varmasti hyvää. Tää on valkosuklaavadelma. Valkosuklaavadelma, joo. Valkosuklaavadelman kakku. Ja näyttää ihan sairaan hyvältä. Ja vielä ehjänä kotiinkin. Niin, ja vielä ehjänä kotiinkin. Jee, hyvä Isla ja Isi. Siellä on pienet muumikoristeet pöydälle. Näet? Eiku, nää on muumileluja. Muumileluja, ne laittaa koristeeksi tähän tarjoilujen keskelle. Ja tosiaan mun ystävä tuli tänne leikin lasten kanssa, niin me saadaan Tomminkaan rauhassa tehdä loppuun nyt nämä kaikki järjestelyt täällä. Meillä alkaa olla viimeiset tarjoulut täällä kohta valmiit. Tommi tekee vielä munavoinet, jos toi lohitahno loppuu, niin on sitten jotain vielä noitten saaristelaisleipien päälle. Mutta mä menen vaihtamaan vaatteet ja sit mä rupean keittää kahvia. Kohta alkaa saapua vieraita. Sitten meillä on lapsille tällaista lasten juhlajuomaa. Muumien juhlajuomaa. Katsotaan, tykkääkö siitä kukaan. Saat puhaltaa ton sitten. Siellä on se jalkapallo. Okei. No niin, kaikki vieraat on nyt lähtenyt kotiin ja meilläkin on talo hiljentynyt. Lapset on jo sängyssä ja ne tuolla vähän hörpöttelee vielä keskenään. Me ollaan Tommin kanssa täällä siivottu tai pääasiallisesti itse asiassa Tommitilaikaa, kun mä vielä seurustelin viimeisten vieraiden kanssa. Ja on ollut tosi kiva päivä ja musta on ihan hullua se ajatus, että Tomaskin on jo 2-vuotias. Musta tuntuu, että just hän vasta oli raskaana ja nyt hänkin on jo 2. Et mihin tää aika oikeesti menee? Mut joo, tää päivä oli ihana ja synttärisankari oli onnellinen. Hän tykkäsi päivästä todella paljon, niin paljon, että hän ei nukkunut edes päiväunia ja silti oli tyytyväinen koko ajan. Kerro ihmeessä kommenteissa, että juhlitaanko siellä teidän perheessä synttäreitä lähiaikoina ja nosta peukku, jos oli kiva olla matkassa meidän synttärivalmisteluiden äärellä. Ja nähdään seuraavalla videolla. Moi! Katsotaan, tuleeko sieltä joku miljoona kertaa. Kuta! Niin, sä nukuit tuolla. Miten sä luulet, miten se menee? Ei täällä. Etkö nuku siellä? Tuolla nukuu Tomaksen. Isä nukkuu ylhäällä ja Tomas nukkuu siellä. Ei. Täällä.